Oi rakas, minulla on ollut sinua niin ikään. Vittu tuo toinen käsisuoja päin helvettiä, ei se mitään. Pääsin nyt vihdoinkin ajamaan. No niin, elikäs, kuten varmaan... Kaikki näkevät, niin nyt ollaan vihdoinkin takaisin ajelemassa. Eli jos olette Twitteriä seurannut, niin mulla oli vähän probleemia tän riejun kanssa. Eli No tässä nyt on edelleen vähän sääjut päin helvettiä, mutta ei se mitään. Eli Eräs kaunis päivä. Rieju kesken ajon. Sammu. Ja sen jälkeen sai pelkästään ryypylä käyntiin. Loppujen lopuksi vika löytyi, niin se oli tuo imukaalan klemmarin ruuvista oli kierteet mennyt. Se oli sitten siinä se vikaa. Auotaan kaasari, että... No mikähän, katsellaanpa kaasari tässä samalla. Niin kohon akseli oli kuulemma aivan helvetin solo, mutta mä en itse nähnyt sitä kyseistä, kun se oli isäntä. Pisti sen kondikseen. Nää sääjät itse taitaa olla ihan vuoenno, koska tää lähtee keskikierroksilta vääntää ihan hyvin. Mutta joo, tosiaan... Sen takia ei oo tullut videota, kun mulla ei ollut riejua kahteen viikkoon. Oh, vittu kun on ollut ikävä sinua rieju, rakas. Vaikka mä paljon paskaa tästä mopoista välillä puhuukin, niin... Kyllä se on ihana taas tästä ajeneen. Peilikin kannattaa varmaan laittaa jonkun näköiseen kuosiin. Tosiaan tää nyt on vähän keskeeräinen vielä, että... Mä isällä... Vahingossa jäi toisen auton takakonttiin takakatteen ruuvit, ilman toista takakatetta, että täällä nyt ollaan liikenteessä. On... Nää tyhjäkäyntisääjät on vähän päin helvettiä vielä. Mutta pikkusen paremmin ottaa korkeilla kierroksilla. Mulla oli 115 suutin, niin vaihoi 120 suuttimen, niin... Juha alkoi vääntämään. Musta tuntuu, että se neula on pikkusen liian matalalla vielä. Se on nyt siinä keskiasennossa, kun mä en tiennyt yhtään, missä asennossa se oli sitten. Sitten neulastakin uupui toinen prikka, niin sitä ei voinut säätää mitenkään, niin... En tiedä, missä asennossa se neulakin oli ollut sitten aikaisemmin, niin... Tosiaan, mulla ei ole mitään aihetta nyt, mä vaan halusin ilmoittaa teille, että... Nyt toivon mukaan ei tulisi mitään ongelmia enää tämän mopedinkaan. Joo, mä lähden käymään Sebarin jätkeen kykönä. Ei siis CP vaan Sebari, eli siis se kevari. Sen jätkeen tykönä. Tähän vielä, jos se nyt on kämpillä. Kyllä se ainakin lupaili, että se ei vastannut puhelimeen äsken, niin vähän huolestuttaa. Oi saatana. Yeah.
Vittujen kevät täällä on paljon uria. Joo, eli tosiaan kävin separi mammasen kaverin kanssa, niin, tai olin kahvilla ja meni vähän kauemmin. Katsottiin kaikkea. Kuolattiin mopojen perään. Ja nyt tällä kertaa mopoilla tarkoitan niinku 600 kyykkyjä ja tämmösiä, että Ilmari on tämmönen kyykkyhenkinen kyykkyjä naku, niin sen kanssa vähän smotoista ei tuu niin paljon puhuttu. Kyllä mä oon yrittänyt aika monesti käännyttää sitä supermotohoa ja enduroa, mutta ei se vaan nappaa sitä ja kyllä mä sen kumminkin ymmärrän. Ei oo ihan kaikille tämmönen ekstremee urheilu. Joo. Vittu tää kiertää hyvin, herran jumala. Hui saatana, tää lähtee käsistä jo. Mä en tiedä näkyykö tuo oikein tuo lintan määrä tuossa, mutta se kävi aika snadisti. Ei vittu, tiettäkö pojat mitään, me nyt käydään ekkaa kertaa tälle talvelle kelekkareitillä. Moottorijarrua, se hajoaa! Pidempiaikainen tilaaja niin tietää, että mä tykkään yhtä kelekkareittiä ajella tuolla meidän lähellä. Mä oon nyttenkin motovlogeissa sieltä pari kertaa ajanut, silloin ei ollut vielä kelekan jälkiä siinä, mutta sitten pari muukin mopopoikaa aina menee, niin se on ihan mukava reitti. Te ette muuten voi uskoa, kuinka paljon mulla on ollut ikävää ajamista, kun mä oon ollut 2 viikkoa ilman ajamista. Tätä aika hyvin keski. Mä en oikein tiedä, mikä tässä nyt on, kun tää matalilla kierroksella vähän tukee tuupi. En oikein tiedä mikä tässä on. Jos joku teistä on kaasareitten kaa enemmän ollut, niin tekemisissä, niin voi varmaan selittää mulle mikä säätö tässä nyt on päin helvettiä. Niin tosiaan tää ottaa korkeilla kierroksilla täyskaasulla ja puolikaasulla hyvin, mutta sitten tämmönen. Että onko mulla vaan seosruuli vai pitääkö mun niinku mikä vittu se on pilotjet? Mä muistan vaan englanninkirisen nimi. Ei pääsuutin vaan. Onko se tyhjäkäänti? En mä muista. Pilotjet se on englanniksi. Oi voi. Pitää muistaa teitäkin pyyhkiä välillä. Voi vikko tiedä, minä on vaan teitäkin pyykiä välillä. Oi, vittu. Kuten varmaan sitä random clickeistä huomasit, että mulla tippui se säätöruuvi tosta jarrusta, niin mä otin nyt senkin pois sitten se. En tiedä kuinka hyvin te tiedätte minkälainen riesa, mutta mulla nyt on taas tuo jarrukahava tommonen löysä paska. Ettei se tipu nyt se tärkeimpi osa siitä. Mä nyt voin vaan minkä vaan ruuvin periaatteessa siihen tunkee paikalle ja toimii vallan mainiosti, kunhan siinä oikeet kierteet. Nää on ihan hyvät nää säät kumminkin loppujen lopuksi, kunhan tuossa ei tuu tuo tyhjäkäynninkaan ongelmia. Mua ei oikeastaan haittaa, vaikka se pikkukierroksilla vähän pätkiikin, kun sinänsä kumminkin korkeilla kierroksillahan tätä on tarkoitus ajaa, koska 2 tahti, niin ottaa piikin korkeilla kierroksilla, niin katsoo nyt miten tää kehittyy. Ei mulla silleen mikään paniikki tänkaan nyt oo säätä parempiin sääntöihin. Mitä vittu? Höm, olisikohan mulla mitään aihetta tähän? En mä oikein keksi. Voisin mä varmaan jutella tästä, että en tiedä kuinka moni teistä tietää, ei varmaan kovin moni, pelkästään irlikaverit, jotka näitä siikailee, niin mulla on vanhojen tanssit ensi viikon perjantaina. Ja
kumminkin jonkun verran odotan niitä, että mukavan tytön kaa tanssin sinne ja kummakin osaa aika hyvin ne. Hui vittu. On tästä näköjään kelekat nyt mennyt, että täällä pitäisi olla ihan hyvää aijaa. Tästä mennyt yhteen. Tästä ei ole kyllä tämän päivän aikana mennyt keleikka, niin vähän huono sinänsä. Tässä pitäisi saada vähän enemmän vauhtia, niin... Mutta kun tässä upottaa, niin... Tässä upottaa niin saatanasti, niin ei saa vauhtia tarpeeksi. Ei tästä ainakaan mennyt tästä kohti kelekkoja viime aikoina. Tässä on kävelty, niin tässä on vaikea ajaa. Yritän istua silleen, että te näkisitte tän lintana määrän. Huhuhuhui, vittu on mukavaa ja ihanaa, ihanaa leijonat, ihanaa.